Lämmin kiitos järjestäjille kutsusta. Minä olen tosiaan Markku Lähteenvuo tuolta Niuvaniemen sairaalasta. Minkä takia on Niuvaniemen sairaalasta kutsuttu lääkäri puhumaan korvaushoidosta, niin ei johdu siitä, että asetuksen mukaanhan se ylin korvaushoito-osaaminen pitäisi olla siellä valtionmielisairaalassa, mitä ei todellakaan ole, vaan sen takia, että minä olen tässä viimeisen parin kolmen vuoden aikana niin työskennellyt lääkärinä kaikissa näissä Kuopion korvaushoitoyksiköissä, joita on 3 kappaletta. Ja sillä ajateltiin, että on vähän sitten tullut näkökulmaa siihen korvaushoitoon täällä Pohjois-Savossa ja Kuopiossa. Eli tosiaan kerron teille tänään tästä Kuopion korvaushoidosta, semmoinen 15-20 minuuttia, ja meillä on sitten kahvitauko ja sen jälkeen paneelikeskustelu. Tässä saa toki kysyä, kommentoida, keskustella muutenkin, mutta erityisesti sitten paneelin aikana voidaan vielä näitä kaikkia käytänteitä ja muita käydä tarkemmin lävitse. Meillähän Kuopiossa korvaushoitoa toteutetaan 3 eri toimijan tekemänä. Eli yksiköt on suurin piirtein yhtä suuria. KYS päihdepsykiatrian poliklinikalla on henkilömääräisesti pikkusen enemmän potilaita kuin muualla, 6-70 suurin piirtein, ja terveyskeskuksessa ja tuolla päihdepalvelusäätiöllä on sitten 50 potilasta kussakin. Meillä kaikki korvaushoidon aloitukset tehdään aina KYSin erikoissairaanhoidossa siellä päihdepsykiatrian poliklinikalla tai osastolla, riippuen sen mukaan, että miten katsotaan, että kuinka turvallista on polikliinisiin aloituksiin lähteä. Pääsääntöisesti pyritään niihin polikliinisiin aloituksiin, jos se on mahdollista ja tuntuu turvalliselta, mutta sitten jos on yhtään huolta, niin sitten tietysti osastolla pyritään korvaushoidot aloittamaan. Korvaushoidon tarpeen arvioita tehdään sekä KYSin päihdepsykiatrialla että sitten päihdepalvelusäätiöllä. Ja erityisesti nuorten osalta meillä on tuolla päihdepalvelusäätiöllä hyvin viritetty nuorten päihdepalvelut. Ja siellä sitten, jos on alaikäisiä tai hyvin lähellä täysikäisyyttä olevia henkilöitä, niin arvioidaan aina sitten sitä hoidon tarvetta. Toki lähtökohta ja toive tietysti on, että alaikäiset ja nuoret saataisiin aina vierottumaan, milloin se vaan ikinä on mahdollista, mutta nyt tuntuu siltä, että koko ajan se ikä opioidien aloittamiseen niin laskee ja laskee. Mitään tilastotietoa ei ole, mutta näin käytännössä semmoinen tuntuma on syntynyt. Me ollaan pyritty, kun on tietysti melko pieni kaupunki kuitenkin ja yksiköitä on rajallinen määrä ja lääkäritkin vähän vaihtelee ja henkilökuntakin aina silloin tällä yksiköstä toiseen, niin semmoisiin yhteisiin käytänteisiin kaikkien yksiköiden välillä, ja meillä on ollut myös mukana näissä yhteisissä suunnittelupalavereissa niin lähikuntien, erityisesti Siilinjärven puolelta, sitten myös korvaushoitoa toteuttavia lääkäreitä ja hoitajia, että saataisiin aina semmoinen järkevä yhdessä mietitty käytänne aikaiseksi. Tässä on lyhyesti taulukkomuodossa näitä potilasmääriä, eli tuossa tosiaan KYSillä nämä on syyskuun lopulta, eli ihan muutama viikko vanhaa tietoa. KYSillä on 64 potilasta ja säätiöllä ja TK:ssa molemmissa noin 50, eli yhteensä Kuopiossa, jossa on noin 118 000 asukasta tällä hetkellä, niin meillä on 162 korvaushoitopotilasta. Metadonilla on ehdottomasti pienempi osuus potilaista, eli noista 162 noin 20, ja loput on sitten buprenorfiinilla. Ja kun sanon buprenorfiinilla, niin tarkoitan tätä buprenorfiinin ja naloksonin yhdistelmävalmistetta. Joissain tilanteissa esimerkiksi raskaana olevat korvaushoitolaiset saatetaan vaihtaa puhtaalle buprenorfiinille, mutta nyt kun ollaan asiasta viime aikoina konsultoitu Järvenpään sosiaalisairaalaa ja Helsingin päihdepsykiatriaa, niin sieltä on suositukset nyt ollut, ettei enää vaihdettaisi. Meilläkin on nyt sitten yhdistelmävalmistetta pääsääntöisesti käytetty myös raskaana oleville. Apteekkijakelussa olevat määrät on yhteensä 8 tästä 162, ja meillä ensisijaisesti kuntouttavaan hoitoon lasketaan kuuluvaksi noin 90 potilasta, ja sitten taas haittoja vähentävässä hoidossa on noin 70 potilasta. Eli ei nyt ihan 50-50, mutta jotakuinkin semmoista linjaa. Ja tuossa kuntoutumisporukassa saattaa olla vielä semmoisia potilaita, jotka vielä vähän hakee niitä uriaan. Eli meillä aina kun aloitetaan korvaushoito, niin lähtökohta on aina siinä, että pyritään aloittamaan kuntouttavalla hoito-ohjelmalla. Ja sitten vasta jos näyttäytyy, että se ei juuri sillä ajanhetkellä ole mahdollista, niin siirretään sinne haittoja vähentävää. Eli siinä on varmaan vielä sitten muutamia semmoisia ihmisiä, jotka hakee sitä omaa kuntoutusuraansa.
Kuten tosiaan sanoin, niin me järjestetään yhteistapaamisia lähialueen lääkäreiden ja hoitajien, korvaushoitajien kesken kerran tai kaksi vuodessa. Ja sen lisäksi sitten lääkärit aina silloin tällöin tapaa keskenään ja hoitajat tapaa keskenään. Ja näissä isoissa puolivuotis-vuotis palavereissa käydään läpi niitä käytänteitä ja niitä yritetään yhdenmukaistaa ja katella uusimpia tutkimuksia ja käytänteitä muualta Suomesta. Ja sitten näissä tämmöisissä tiheimmissä tapaamisissa niin enemmän sit keskustellaan siitä hoidon toteutumisesta ja siinä olleista haasteista ja vähän annetaan semmoista vertaistukea ja yritetään purkaa niitä tilanteita ja miettiä, että onko kaikki mennyt niin kuin pitikin ja voisiko jatkossa toisia sitten toimia joissain tilanteissa paremmin tai onko joku mennyt erityisen hyvin. Tässä on nyt nähtävänä teille meidän korvaushoitosopimus, ensimmäinen puolikas siitä. Eli meillä on kaikissa näissä yksiköissä tämmöinen yhdenmukainen korvaushoitosopimus. Näytän kohta sitten tämän jälkeen meidän niin sanotut kotilupasäännöt tuossa jäljempänä. Eli meillä tosiaan on mahdollisuus myös niitä korvaushoitolääkkeitä saada mukaansa tietyin edellytyksiin aina sieltä poliklinikalta tietyn päivän annostelu. Lähtökohta on aina korvaushoidossa se yksilöllinen suunnittelu, eli vaikka meillä on yhteiset sapluunat ja säännöt, niin jokaisen hoitopolku ja se tarvitsema tuki ja muu tarvitsema hoito, somaattiset selvittelyt, psyykkiset selvittelyt, kaikki muu tuen tarve, niin suunnitellaan tietysti aina sitten yksilöllisesti ja yritetään huomioida se potilaan kulloinenkin ajankohtainen tilanne. Eli vaikka näin säännöt on, niin niitä ei mitenkään sillä lailla orjallisesti aina noudateta, vaan joustetaan sitten aina tarpeen mukaan. Semmoinen ehdoton sääntö, joka meillä on läpi linjan, on se, että väkivallalla uhkaaminen tai väkivaltainen käyttäytyminen ei ole millään lailla hoitoyksiköissä hyväksyttyä. Ja jos semmoista esiintyy, niin silloin me siihen välittömästi puututaan ja mietitään, että onko se hoidon jatkaminen sitten enää siinä tilanteessa mahdollista. Korvaushoitolääkkeet ja muut keskushermostoon vaikuttavat lääkkeet on aina apteekkisopimuksen takana, niin kuin tämä asetuskin edellyttää. Eli jokainen korvaushoidossa oleva potilas tekee apteekkisopimuksen, jota voi sitten tarpeen mukaan aina vaihdella apteekista toiseen. Ja se on osa meidän hoitoa. Korvaushoitolääkkeiden jakoajat vähän vaihtelee yksiköstä toiseen. Eli nyt korjatkaa vapaasti, jos mä meni väärin, kun ulkomuistista meni ja voi olla, että osa on jo vaihtunutkin tässä välissä. Mutta pääsääntöisesti aamupäivällä on lääkejako kysillä ja säätiöllä ja terveyskeskuksessa sitten pitkin päivää. Ja terveyskeskuksessa lääkejako, kuin myös tuolla päihdepalvelusäätiöllä, niin on yksilöllisillä lääkeajoilla. Ja sitten taas kysin päihdepsykiatrian polilla on myös tämmöisiä niin sanottuja ryhmäsulatuksia, missä sitten voi isompi porukka kerralla ottaa sen suboksone tai buprenorfinin naloksoni valmisteen. Ja viikonloppuisin meidän koko kaupungin lääkejako on päihdepalvelusäätiöllä, eli myös terveyskeskuksen ja päihdepsykiatrian polin potilaat käy siellä samassa paikassa päihdepalvelusäätiöllä tuossa Kuopion keskustassa lääkkeensä nauttimassa. Viestiseen kysymys tuossa vähän liittyen näihin määriin. Joo, eli tuossa 162 ei ole Kuopion viime aikoina liittyneitä kuntia, eli näitä pienempiä terveyskeskuksia mukana, mutta niissä on yksittäisiä potilaita, eli todellisuudessa se Kuopion potilasmäärä on pikkusen verran suurempi. Jep. Joo, siinäpä taisi olla tästä slaidista tärkeimmät. Meillä tehdään tosiaan virtsaseulontaa, ja jos se virtsan näytteen saaminen ei onnistu, niin joissain harvinaisissa tapauksissa myös verinäyteseulontaa, mutta ne on niin merkittävästi paljon kalliimpia ne verinäyteseulonnat, että pyritään aina siihen, että pystyttäisiin virtsaseuloilla näytteitä saamaan. Ja nyt sillä lailla on pystytty tätä seulontaa parantamaan, kun on tullut näitä THL:n LCT-seuloja, että me emme ole enää niin tarkkaan tuijottaneet niitä virtsan kreatiniini-arvoja, eli sitä virtsan väkevyyttä. Joillain ihmisillä voi olla munuaisvauriota tai muita syitä, jonka takia esimerkiksi jännittää kovasti sitä näytteenantaa ja joutuu sitten tankkaamaan nestettä ennen sitä, niin joskus ne voi olla aika mataliakin ne kreatiniinit ja vanhemmat seulat toimii vähän huonosti niillä matalilla arvoilla, mutta nyt sitten uudemmilla seuloilla, niin sillä ei ole hirveästi väliä enää sillä virtsan väkevyydellä, kunhan vaan voidaan osoittaa, että se tosiaan virtsaa on se näyte, joka meillä on. Päihtymyksen suhteen lääkkeenjaossa meillä on tämmöinen nollatoleranssi, eli jos alkometri millään lailla värähtää siinä lääkkeenjaon yhteydessä, niin korvaushoitolääkettä ei saa, ja perusteena on se hoitoturvallisuus, eli yleensähän
buprenorfiini itsessään ei ole hengenvaarallista, mutta yhdistettynä mihin tahansa muuhun keskushermostoa lamaavaan lääkkeeseen tai aineeseen, alkoholiin tai bensodiazepiineihin tai muuhun, niin voi joissain tapauksissa niitä kuolemantapauksiakin jo tulla. Eli sen takia meillä on nollatoleranssi sen alkoholipäihtymyksen tai muun päihtymyksen suhteen. Päihtymystä arvioi aina 2 terveydenhuollon ammattilaista. Eli sillä pyritään välttämään sitä, että tulisi mitään semmoisia mielivaltaisia ratkaisuja tai muuta, että aina pitää olla 2 ihmistä sitä päihtymystä sitten arvioimassa, jos todetaan, että se lääke jätetään antamatta. Nämä on tosiaan siis semmoisia sääntöjä, jotka aina annetaan kaikille korvaushoitoon tulijoille etukäteen tutustuttavaksi myös, ja voivat niiden suhteen kysellä, että sen takia muotoilu on pyritty pitämään semmoisena jaoteltuna ja semmoisena mahdollisimman selkeänä. Meillä on ohjeessa myös lukee sopimuksessa, että mikäli oheiskäyttö esiintyy korvaushoidon aikana ja näyttää siltä, että se on hallitsematonta ja ihminen tarvitsee sen suhteen apua, niin ollaan tavallaan pyydetty lupa siihen, että saadaanko me ehdotella, että nyt voisi olla aika miettiä sitä vierottumista tai kysellä, että voidaanko tukea siinä oheiskäytöstä vierottumisessa semmoisessa tilanteessa. Ja niin kuin tietysti lakikin sanoo, niin lastensuojelu on aina tiivis osa sitä meidän hoitoa. Jos me havaitaan mitään lasten turvallisuuteen liittyviä asioita, niin automaattisesti aina tehdään lastensuojeluilmoitus yhtään neuvottelematta, yhtään kyselemättä, ihan suoraan aina kaikissa semmoisissa tilanteissa. Ja lastensuojelu sitten sitä asiaa selvittää tarvittaessa eteenpäin. Matkoista olisi hyvä aina neuvotella etukäteen parikin viikkoa johtuen siitä, että lupa korvaushoitolääkkeen luovuttamiseen kenellekään mukaan, minnekään ulkomaille, niin tapahtuu aina Fimealta erikseen saatavalla luvalla, ja siinä voi mennä helposti viikosta 2 saada se Fimean lupa. Sen takia on aina sitten vähän tuommoista neuvotteluviivettä matkojen suhteen. Ja niin kuin asetus sanoi, niin korkeintaan 15 vuorokauden lääkkeet voidaan kenellekään kerralla aina antaa mukaan. Ja sitten jos näihin hoitosopimuksen asioihin ei kykene sitoutumaan, niin silloin aina neuvotellaan sit siitä, että onko se korvaushoidon jatkaminen mahdollista siinä tilanteessa vai pyritäänkö vierottautumaan vai voidaanko jollain muilla päihdepalveluilla sitten antaa riittävää tukea siihen elämänhallintaan. Ja pyydämme aina sitten ihmisiltä, potilailta itseltään tämän allekirjoituksen vakuudeksi siitä, että he on nämä huolellisesti lukenut ja pystyvät niihin sitten sitoutumaan. Tässä on meidän kotilupasäännöistä 3 slaidia ja edelleen ihan yksi yhteen sen kanssa, mitä annamme kaikille meidän korvaushoitopotilaille, myöskin itselleen. Ja nämä on pyritty rakentamaan sellaisiksi, että näihin voisi vedota puolin ja toisin. Eli myös jos meidän toiminnassa on jotain sellaista, joka ei ole näiden sääntöjen mukaista, niin sitten myös potilaat vois näihin sääntöihin vedota. Toki, kuten sanoin, niin mikään sääntö ei ole 100-prosenttisen ehdoton, ja sitten tarpeen mukaan näistä sitten neuvotellaan ja mietitään aina tarkoituksenmukaisia toimintakeinoja yleensä työryhmässä sitten usean ihmisen voimin. Eli ajatuksena on tosiaan se, että jos korvaushoitokäyntejä jää välistä ja mitään semmoista järkevää syytä niille poissaoloille ei ole, niin kuin vaikkapa joku sairaalahoito tai joku muu semmoinen selkeä syy, niin se johtaa sitten tämmöisen kotilupaoikeuden menettämiseen, jos semmoisen on saaneet. Ja toinen lähtökohta on se, että kaikilla meidän kuntouttavassa hoidossa olevilla potilailla on lähtökohtaisesti aina mahdollisuus kotilupiin. Eli se on tavallaan niin kuin poikkeus, jos me joudutaan sitä kotilupaoikeutta rajoittamaan. Tavoite on aina se, että niitä olisi mahdollista kenen tahansa kuntouttavassa hoidossa olevan kerätä. Haittoja vähentävässä hoidossa me ei käytetä kotilupia. Eli haittoja vähentävässä hoidossa on sitten aina se päivittäinen polikliininen jako, ja me ollaan ajateltu se sen takia niin, että me samalla sitten pystytään vähän tarkkailemaan sitä elämänhallintaa ja muuta vointia ja puuttumaan, jos on vaarallista päihtymystä tai jotain muuta siinä tilanteessa, ja nopeammin auttamaan sitten, jos näyttää, että on tilanne tai elämänhallinta jotenkin luisumassa käsistä. Meillä on aika tiukka linja myöhästymisten suhteen, osittain sen takia, että meillä on aika paljon korvaushoitopotilaita, niin kuin luitte, ja resursseja ei ole hirveän paljon lisätty, vaikka potilaiden määrä on paljon noussut. Eli ihan puhtaasti sen henkilökuntapaineen vuoksi meillä ei ole kauheasti aikaa joustaa noissa korvaushoitoajoissa, vaan meidän täytyy vain pitää niistä kiinni, että ehditään saada kaikille varmasti se lääke, jotka siellä ajoissa on paikalla. Ja lääkkeeltä myöhästyminen johtaa myös monesti kotilupien menetykseen, ellei sille ole sit jotain hyvää pätevää syytä sille myöhästymiselle. Tietysti aina sitä täytyy yksilöllisesti ja inhimillisesti yrittää miettiä. Jos havaitaan pistojälkiä, suonen sisäisen käytön merkkejä, niin se johtaa myös näiden kotilupien menetykseen. Ja
Ja samalla sitten, jos selviää, että joku potilas on käyttänyt huumeita tai muita päihdyttäviä aineita, jotka ei kuulu hänen hoito-ohjelmaan, tai hän on esimerkiksi apteekkisopimuksen ohi käynyt hakemassa jotain muuta päihdyttäviä reseptoituja lääkkeitä joiltain muilta lääkäreiltä. Mitä sitäkin joskus sattuu, vaikka apteekkisopimukset on voimassa. Sitten on noista virtsanäytteistä. Eli nykyään tosiaan me ollaan laitettu tuo virtsan krearaja 0,45, joka on se THL:n virallinen määritelmä virtsalle. Eli jos krea on yli tuon, niin se voidaan laskea virtsaksi, ja jos se on alle sen, niin me emme voi olla varmoja, onko se virtsaa. Nämä uudet seulontamenetelmät on noin 1000 kertaa tarkempia kuin vanhat seulat, eli periaatteessa se vanha 2,0 krea-raja, mitä monissa laboratorio-oppaissa suositellaan, niin minun ymmärtääkseni vastaa nykypäivänä semmoista 0,002 kreatiniinia suurin piirtein, mutta et periaatteessa semmoisestakin kreasta vielä nähtäisiin päihdyttäviä aineita suurin osa, mutta silloin me ei enää tiedetä, että onko kyseessä virtsa vai jollain muulla lailla laimennettu näyte. Sitten jos jostain syystä virtsan kreatiniini on kahdesti peräkkäin alle 0,45, niin sitten me pyydetään potilasta käymään päivittäin antamassa niitä virtsanäytteitä ihan senkin takia, että semmoisessa tilanteessa niin toki voi olla kyse siitä, että juodaan paljon se virtsanäytteen antamiseksi tai on jonkunnäköistä vilpillisyyttä siinä näytteen annossa, mutta on myös mahdollista, että on tullut joku vakava munuaissairaus tai joku muu tauti, joka vaatii nopeata puuttumista. Eli pystytään myös seuraamaan sitä potilaan tilannetta ja sen virtsan krean kehittymistä ja ohjaamaan tarvittaessa sitten sisätautiseen hoitoon, jos semmoiselle on tarvetta. Meillä on myös erittäin tiukka käytäntö näiden kotilupalääkkeiden tai muuten oman korvaushoitolääkkeen luovuttamisen suhteen. Eli jos lääkkeen varastamisesta, myymisestä tai toiselle luovuttamisesta jää kiinni, niin me lopetetaan kotilupien antaminen heti suurin piirtein noin vuoden ajaksi. Vähän neuvotellen, keskustelen potilaan kanssa, mutta meillä on iso huoli siitä, että meidän korvaushoitolääkkeet ei menisi kadulle eikä sitten tulisi uusia riippuvaisia ihmisiä sen takia niistä lääkkeistä, joita me jaamme. Et meillä on tässä aika tiukka linja. Joskin sanottakoon, että joissain kaupungeissa toki lopetetaankin korvaushoito heti, miten sitten, jos tämmöistä varkautta tapahtuu. Me ollaan ajateltu, että se ei välttämättä ole potilaan edun mukaista, että siinä tilanteessa lopetetaan korvaushoito, vaan pyritään vaan kaikin keinoin sitten välttämään sitä, että sitä lääkettä jatkossa voisi sinne kadulle päätyä. Sitten tietysti, jos potilaan psyykkinen tilanne on epävakaa, hän on yrittänyt vahingoittaa itseään tai muita, niin me ei anneta kotilupia, ja perustelu on nimenomaan se, että voidaan päivittäin sitten seurata, mitä hänelle kuuluu, ja katsella sitä edistymistä ja tarvittaessa auttaa, jos näyttää siltä, että avulle on tarvetta. Ja tuossa on vielä se meidän peruskeema kotilupien saamiseksi. Eli yleensä kun hoito aloitetaan siellä päihdepsykiatrian poliklinikalla, niin ensimmäiset 3 kuukautta, 12 viikkoa pyydetään potilasta käymään päivittäin, tutustutaan häneen. Pystytään arvioimaan sitä tuen tarvetta ja muiden palvelujen ja selvittelyjen tarvetta, tekemään somaattiset selvittelyt, psyykkiset selvittelyt, muut mitä siinä tarvii tehdä. Ja sen jälkeen sitten pari viikon välein niitä kotilupia alkaa saamaan. Ja lähtökohtaisesti niitä saa 4 kotilupaan asti viikolla. Me pyritään siihen, että ne kotiluvat olisi arkipäivillä. Ensinnäkin sen takia, että ne silloin saattaisi tukea paremmin semmoista kuntouttavaa työtoimintaa, mahdollista sen, että voisi mennä työtoimintaan mukaan. Mutta myös ollaan arveltu, että viikonloppuisin voi olla joissain tilanteissa isompi riski oheiskäytölle, ja silloin on toivottavaa, että ei olisi sitten niitä lääkkeitä niin paljon sillä hetkellä itsellä mukana. Ja kolmas asia on sitten se, että jos niiden lääkkeiden, kotilupalääkkeiden kanssa tulee jotain ongelmaa viikonloppuna, niin meillä ei ole semmoista päivystystä vuorokauden ympäri korvaushoidon puolella, jolla voitaisiin siihen reagoida tai auttaa ihmistä, jos lääkkeitä häviää tai jotain muuta, että arkena sitten pystytään paremmin vastaamaan, jos tulee jotain poikkeustilanteita. Ja korvaushoito voi päättyä sitten potilaan omasta toiveesta, suunnitellusta vieroittumisesta tai sitten näihin mainittuihin epäsuhtiin liittyen, eli väkivaltaan tai vastaava.